No niin, nyt taitaa kaikki olla paikalla. Mun nimi on Tapio Höyhti ja mä oon Varsinais-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksen toimitusjohtaja. Lämpimästi tervetuloa kaikki tänne. Ollaan tärkeän aiheen äärellä. Puhutaan lasten kaltoinkohtelusta ja monitoimijasta arvioinnista. Ja niin kuin kaikki varmasti tietää, niin tapahtuma liittyy Varsinais-Suomen LAPE-hankkeeseen, lupa auttaa hankkeen tekemiseen. Ja meillä on täällä hyvinkin niin kuin mielenkiintoinen porukka puhumassa, plus sitten vielä tuossa iltapäivällä on vielä työpajoja ja meillä on täällä mukavasti ihmisiä paikalla. Kiitos kaikille, jotka ovat tulleet. Ja tosiaan, voin sen verran lyhyesti puhua, että millä tavoin mennään tämä päivän ohjelma. Eli ihan, että meillä on näitä tässä muutamia slotteja, pieniä tuossa muutoksia tuossa ohjelmassa on, eli meillä on meidän Annina Kaittila ja kokemusasiantuntija puheenvuoro tässä alussa, niin siinä on pieni vaihdos, mutta muuten mennään tuon ohjelman mukaan, mikä on ilmoitettu. Ja sitten meillä on tuolla 12.45, siellä on kokemusasiantuntija puheenvuoro, niin siellä myös toinen kokemusasiantuntija Linda Santonen ilmoittanut, että on esteellinen, mutta Aino Taipalus tulee puhumaan kokemusasiantuntija puheenvuoroa siinä. Mutta sitten tosiaan noista työpajoista kerättiin niistä ilmoittautumisia ja aika hyvin sinne niin kuin tuli sitä jakoa, mutta tuohon kolmostyöpajaan tuli hirvittävä määrä ilmoittautumisia. Me jouduttiin hiukan siirtelemään sieltä sitten osallistujia toisiin työpajoihin, että saatiin suurin piirtein samankokoiset ryhmät. Toivottavasti sopii kaikille. Ei mitään, tosiaan lasten kaltoinkohtelua, monitoimijasta arviointia tullaan tänään puhumaan. Ja tämä on myös tämä tapahtuma, ylipäänsä tämä idea oli sillä tavoin, niin kuin, oli sillä tavoin, voin tässä lyhyesti, meillä oli, joka varmaan monet tuntee, meidän lastensuojelun juridinen asiantuntija, edesmennyt Eeva Valjakka, niin tämä oli hänen semmoinen, jonka hän koki tärkeäksi, ja myös tämä tapahtuma oli semmoinen Eevan ideoinnista ja ajattelusta lähtenyt tapahtuma, eli tämä menee myös niin kuin, menee myös meidän Eevan muistolle myös tämä tapahtuma. Mutta aloitetaan ohjelma. Meillä oli tässä nyt kokemusasiantuntijapuheenvuoro. Eli aletaan puhumaan lasten kaltoinkohtelun monitoimisen arvioinnin haasteista. Tämä meidän eka slotti. Ja voitaisiin aloittaa nyt tässä näin meidän kokemusasiantuntijapuheenvuorolla. Outi Abrahamsson Lupautta-hankkeesta tulee haastattelemaan ja Outi voi myös sitten esitellä haastateltavansa. Ole hyvä, Outi.